Okei, tämänpäiväisestä tulee pitkä. Tästä tulee pitkä. Näkyykö toi ring lightti noista laseista jotenkin oudosti? Tää on mielenkiintoinen. Joku ehdotti tätä. Ja varmaan brittien tunnetuimpia rikollisia. Tää on siitä mielenkiintoinen keissi, että tässä ei kukaan kuole. Tää on varmaan koko kanavan ensimmäinen. Tää taitaa olla kanavan ensimmäinen tapaus, jos ei lasketa jotakin. Onko mä tehnyt jotain historiavideoita, missä niin ehkä ihmiset kuolee luonnollisiin syihin loppupeleissä, mutta näin. Mutta siis tää on niin kanavan ensimmäinen rikoskeissi, missä kukaan ei kuole. Mutta silti tää tyyppi on Englannin tunnetuin rikollinen. Eli mennään suoraan tarinaan ja tästä tulee sitten pitkä. Mä en käsitä, miten mä tuun saamaan tän niinku ikinä editoitua. Joten napataanpas kuppi teetä, joka tulee tärkeäksi osaksi tätä tarinaa myöhemmin. Ja mennään Britanniaan 70-luvulle. Eli Charles Bronson, brittien tunnetuin rikollinen, syntyi 6. joulukuuta 1952. Hän oli 3 veljeä ja hänellä on sanottu olleen ihan normaali lapsuus. Hän on sanottu olleen ihan kiltti lapsi, että hän ei olisi ottanut mitään tällaisia psykopaattisia taipumuksia tai piirteitä, mutta teini-ikäisenä ja nuorena hän alkoi tapella aika paljon ja sille tielle hän vähän niin kuin jäi. Hän teki pikkurikoksia, kuten hakkasi pomonsa ruokakaupassa, jossa työskenteli, ajeli autolla romuksi parkissa olleita autoja, koska oli suuttunut jostain. Näistä pienistä rikoksista hän sai aina ehdonalaista kuitenkin. Hän tapasi naisen nimeltä Irene, kun he oli tosi nuoria, vissiin vielä alle parikymppisiä, koska tämän Bronsonin eka kunnon rikos tapahtuu vasta, kun hän on 21-22. Tämä Irene ja tämä Charles, hänen nimi PTV ei ollut tässä kohtaa vielä Charles, mä unohdin sanoa sen, mä mennään siihen kohta. 1972 hän sai pojan tämän Irenin kanssa. Hänen eksät ja vaimo on kuvailleet, että hän oli hyvin herrasmiesmäinen ja kohteli naisia hyvin. Hän ei sietänyt vaimonhakkaajia, eli hän oli hyvin tämmönen niinku. Hänen ulkonäöstäänkin huomaa sen. Hän piti paljon aina pukuja. Hän oli tosi obsessoitunut pukujen pitämiseen ja viiksiinsä. 1972 tämä Irene ja Bronson saa poikalapsen. Charles kuitenkin harrasti ryyppyreissuja, mistä Irene ei oikein tykännyt. Nämä ryyppyreissut ei oikeastaan ollut ihan sitä, mitä tämä Charles selitti, vaan ne oli oikeasti reissuja, missä he suunnitteli ryöstöjä. Ryöstö 1974. Tässä kohtaa 21-vuotias, joissain lähteissä oltiin 22, mutta 21-22, että hänet on tuomittu sitten. Hän ja 3 muuta miestä tekee aseellisen ryöstön. Rikos oli suhteellisen laimea ja tuomio semi-iso. Se oli vaan tämmöistä nuorten poikien sekoilua siihen aikaan. Hän sai 7 vuotta ja hän olisi voinut päästä ihan muutamassa vuodessa pois kunnollisella käytöksellä. Mutta sehän ei Bronsonin pirtaan sovi. Mitä tarkoittaa pirtaan? Kaikkiaan sanotolla tai mä en tiedä mitään noita vanhoja suomen kielen sanontoja. No niin, mennään eteenpäin. Tää Bronson ei kestänyt vankilaa. Se ei ollut yhtään paikka hänelle. Hän oli vapaa sielu. Mies, joka oli tappanut vaimonsa, sai kuulla kunniansa, kun Charles alkoi purkaa turhautumistaan muihin vankeihin ja vankilasysteemiin. Toinen vanki sai myös turpaansa. Charlesilla oli kuvitelma, että tämä on vasikka tai vastaavaa. Hän pahoinpiteli myös 2 vartijaa. Hänen tuomionsa lisättiin 6 kuukautta. Ja tästä alkaa kaava, mikä jatkuu koko tämän Sahamarin tarinan ajan. Noniin. Noniin. 1975. Hullin vankilassa. Hän muun muassa kieltäytyi työtoiminnasta. Koi vankilan omaisuutta, niitä välineitä, millä hän piti työskennellä. Hän siis totaali kieltäytyi ja hän kieltäytyi, että hän ei aio työskennellä. Hän kävi vanginvartijan päälle ja aiheutti jatkuvasti häiriötä ja vietti aikaa paljon rundissa. Vuosien 1975 ja 1977 välillä häntä heiteltiin tosi paljon vankilassa toiseen. Mä en aio käydä sitä koko niinku ees taas siksakkia läpi, mutta jotakuinkin joo. Häntä heiteltiin vankilassa toiseen. Army, Wakefield,
Parkhurst ja Waltonin vankilan välillä, koska mikään vankila ei pärjännyt hänen kanssaan. Tämä Bronson oli tosi, hän oli kunnon podaari ja hän harrasti tämmöstä, ne käyttää sitä aina sanaa niin kuin free hand boxing. Eli siis, että ne laittaa vaan sellaiset. Se on tosi semmoinen britti-irlanti-juttu, tiedättekö, että vedetään vaan vähän jotain sidettä käsiin ja sitten jossain hemmetin UG-kellareissa mätetään toisiaan turpaan, niin Bronsonilla oli vähän niinku sieltä tuota vaikutteita. Niin hän oli tosi kova vetämään ihmisiä turpaan. Hän muun muassa uhkasi murhata vankilanjohtajan. Wandsworthin vankilassa hän yritti kaivaa itsensä ulos sellistään. Yksi vanki huomasi tämän, vasikoi ja Bronson vetää turpaan. No, siirtoa pukkaa. Tässä kohtaa Irene menettää toivonsa ja hakee avioeroa Charlesista. Uskon, että Irene tunsi Charlesin sen verran hyvin, että hän on varmaan tiennyt, että Charles ei tule lopettaa. Putki jatkuu. Hänet siirrettiin pahamaineeseen Broadmooren vankilaan. 1978 Bronson saapuu Broadmooreen. Tuolla vankilassa harrastettiin jotain, mitä vähän niin kuin ikävä kyllä nykyäänkin harrastetaan, eli vankien pakkolääkintää. Sun on pakko ottaa lääkkeet, jotka sulle on määrätty. Häntä niin kuin väkisin rauhoitettiin, koska hän oli niin hullu ja väkivaltainen. Hän riehui siellä ja osoitti mieltään. Hänet monta kertaa jouduttiin väkisin sedatoimaan. Hänet siirrettiin mielisairaiden vankien vankilaan tai tämmöiseen yksikköön, jonka nimi oli Brampton Secure Hospital. Bronson miltein surmasi miehen nimeltä John White. Tämä John White istui lapsiin kohdistuneista rikoksista. Tämä Bronson melkein kuristi hänet. Bronson on kertonut, että muut vangit vankimielisairaalassa olivat mahdottomia hänelle sietää ympärillään. Hän kertoi, että vangit tuolla satuttivat itseään, leikkelivät, työnsivät itsensä neuloja ja juoksivat seiniä päin niin, että heiltä lähti taju. Ja he olivat siellä niin kuin ihan kuoloposkella siis, koska he olivat niin ylilääkittyjä. Charles ei kestänyt sellaista ympäristöä. Se oli helvetti vankilaksi. Hän myös yritti itse riistää oman henkensä tuolla vankilassa. 1982. Charles kiipeää Broadmooren katolle. Ja tässä tulee myös teema, mikä jatkuu. Charles kiipeää Broadmooren katolle. Mä en oikein tiedä, miten hän sinne pääsi. Hän siis kiipeää tuonne katolle osoittamaan kansalaistyytymättömyyttään, mitä hän teoriassa ei voinut tehdä, koska hän oli vanki, mutta sehän ei häntä haitannut. Hän siis piti mielenosoituksen. Tuolla vankilan katolla hän aiheutti aivan helvetinmoiset vahingot tuolle vankilalle, siis niinku rahalliset vahingot. Hän toisi tämän tempauksen aiheuttaen miljoona vahingot, repien kattotiiliä, tuhoten vankilan omaisuutta. Hän vietti katolla hilluen 3 päivää. Moro. Sen jälkeen hän meni nälkälakkoon. Hän kesti sitä jopa 18 päivää, jos mä nyt oikein ymmärsin. Että hän oli tosi pitkään nälkälakossa, että häntä on varmaan sitten pakkoruokittu jotenkin. Hän veti vielä 3. kattoprotestin. Vaatien siirtoa toiseen vankilaan. Tähän lopulta vastattiin jossain määrin. Kesäkuu 1984 lopulta Charles siirretään toiseen vankilaan Ashworthiin. Hän vietti paljon aikaa rundissa. Ylläri. Luulen, että tämäkin on vaikuttanut hänen mielentilaansa. Että se on ikään kuin patouttanut hänen raivoaan. Että hän on ollut sillä, tiedättekö, häntä koko aika pidettiin eristyssellissä. Niin se on varmaan myöskin saanut hänet menee vaan entistä aggressiivisemmaksi. Että siitä tavallaan niinku, toimiiko tommonen eristäminen? Siitähän on puhuttu paljon, että se vaan niinku pahentaa monesti asioita. Monissa maissa se on vissiin kiellettykin nykyään. Charles oppi vankilassa piirtämään. Hän myös kirjoittaa runoja. Hänen piirroksensa sekä maalauksensa on saaneet jopa tunnustusta vankilalta, koska ne oli niin hyviä. Hän voitti jotain tämmöisiä vankilan sisäisiä palkintoja, mitä sillä jaettiin. Näytti, että Charles olisi saanut jonkin asian, mihin tukahduttaa tuo mellastamisen ja murhan himonsa. Mutta sitä ei ikävä kyllä tapahtunut. Oli paha vaan hyvä piirtäjä, mutta se ei oikein auttanut mitään. Hän pääsi siis takaisin niin kuin normipopulaation sekaan 1985. Maaliskuussa 1985.
Hän saa syytteet, kun käytti rikottua pulloa pahoinpidelläkseen Marvin Holy-nimisen miehen. Tämä Marvin Holy oli jotenkin niin kuin ehdotellut jotain tämmöisiä niin kuin seksuaalisia asioita tätä Bronsonia kohtaan, ja Bronson vetää dunkkuun. Hän sai 3 vuoden lisätuomion. Hän siis tosiaankin puukotti tuota miestä tämmöisellä maustepullolla rikotulla. Myöhemmin hänet siirrettiin Waltonin vankilaan, jos hän taas hyppää katolle hillumaan. Vahinko riimi. Hän sai aikaan 100 000 dollarin vahingot. Hän myös pahoinpiteli 1 vangin ja vuosi lisättiin hänen tuomioonsa. Hän oli tuolla katolla taaskin 3 päivää. Joitain muita vankilaedesottamuksia Bronsonilta. Koska tässä videossa tulee tosi pitkä ja mä vaan luettelisin näitä vuosia, niin muutamia muita. Joitain muita vankilaedesottamuksia Bronsonilta. Wandsworthin vankilassa hän yritti myrkyttää tyypin, joka oli viereissä sellissä. Kiinnostaisi tietää, mitkä noin motiivit on ollut. Mä katsoin joitain niin kuin ihmisten haastatteluja, jotka on ton Bronsonin kavereita tai niin kuin vankilaa tuttuja. Ne monet sanoo, että ihmiset ei tavallaan tiedä sitä koko tarinaa. Ja esimerkiksi se elokuva, mikä hänestä on tehty, niin se ei kuulemma kerro sitä koko storia. Siitä löytyy haastatteluja tämän ihmisen niin kuin vankilakavereista, että mikä toikin motiivi oli, että se yritti myrkyttää sen viereisen sellissä olevan tyypin. Yleensä ihmiset ei tee tuota niin kuin ihan muuten vaan. 1986. Häntä oltiin siirrelty edestakaisin noin 8 kertaa. Eri vankiloiden välillä. No, Bronson pääsee vapaaksi. Hän asui hetken vanhempiensa luona. Sen jälkeen hän pyöri jonkun verran noissa UG-nyrkkeilypiireissä. Yhden kerran hän otti junan Lontooseen, osti vesipyssyn. Siis semmosen niinku Super Soaker-tyyppisen vesipyssyn lasten. Ja jotenkin niinku piilotti sen tai maskeerasi sen näyttää oikealta aseelta. Ja hän sillä uhaten pakotti yhden tyypin ajaan hänet Lutonin kaupunkiin, missä oli jotkut tämmöset nyrkkeilymatsit. No, tuolla nyrkkeilypiireissä hän ainakin sai riehua ja mellastaa, että oli hänelle varmaan mukavia vapaita aikoja. Kunnes häkki taas heilahtaa. Uuden vuoden aattona 1988 Charles ryöstää timanttiliikkeen. Tammikuun 7. päivä kytät tulee hakemaan. Kesäkuussa 1988 hänet tuomittiin taas 7 vuodeksi vankeuteen. Hän melkein pääsi hyppimään katolle 1 kerran tutkintavankeuden ajan. Yes! Marraskuussa 92 pääsi hetkeksi vapaaksi, mutta hänet melkein heti pidätettiin suunnittelusta, niin kuin että hän suunnitteli murtoa tai varkautta. Ja hän myöskin vetasi hänen eksän nykyisä turpaan ja sai siitä jonkun 200 dollarin sakot. Hän ottaa vankilassa kirjastotyöntekijään panttivangiksi tässä kohtaa, kun hän joutuu taas poseen. Tämä poloinen kirjastotyöntekijä siis joutuu hänen panttivangikseen. Hän vaatii sieltä puhelimitse puhallettavan Barbaran, helikopterin ja kupposen teetä. Hän pääsi tuon kirjastotyöntekijän melko nopeasti pois, koska hänellä oli semmoinen käsitys tai kuvitelma, että toi kirjastotyöntekijä olisi vierassut siellä, koska siellä alkoi haistaa pahalle. Ja se vaan päästi sen pois sieltä ja jäi itse sinne kirjastoon hengailee. Hän sai 8 vuotta tästä sekoilusta. Ja kirjaston hoitaja sai vakavan PTSD:n, posttraumaattisen stressihäiriön. 94 hän otti vankilan johtajan vangiksi. Hänet saatiin taltutettua suht nopeaa ja hänet siirrettiin Wakefieldin vankilaan. Tuolla vankilassa häntä pidettiin niin pienessä häkissä, että siellä ei mahdu edes kääntymään. Se on semmoinen, sitä sanotaan kuulemma Hannibal Lecter häkiksi. Mä voin laittaa sitä kuvaan tähän. Lokakuu 96 Bronson ottaa tämmöisen lääkärin panttivangiksi. Hänen nimensä oli Robert Taylor. Hän otti tuon Taylorin panttivangiksi, mutta vapauttaa hänet 1/2 tuntia myöhemmin. Hänet sitten taas siirretään, siirtelyä. Belmarshin vankilassa Charles ottaa 3
vankia panttivangiksi. Nyt alkaa tämä panttivankiputki omaan selliinsä. Pyytähän oli se, että yksi heistä oli tönäissyt häntä ruokalan jonossa eikä ollut pyytänyt anteeksi. Bronsonin isä oli suht vasta kuollut ja hän on jälkeenpäin selittänyt tulevaa sirkusta sillä, että hänellä napsahti. Indeed! Nimittäin nyt. Hän otti siis kaksi iranilaista vankia panttivangiksi omaa selliinsä. Hän pakotti siellä sellissä nämä vangit kutittamaan omia jalkojaan ja kutsumaan häntä kenraaliksi. Mulla ei oo selitystä. Mä en tiedä. Panttivankien vapauttamiseksi hän vaati lentokonetta, utsia, 5000 panosta sekä kirveen. Hän vapautti yhden panttivangin ja alkoi tämän jälkeen kinuta jäätelöä. Alkoi tekemään mieli jäätelöä sittenkin. Unohtakaa se utsia, kirves ja 5000 ammusta. Mä haluaisin tekin jäätelöä. Yhtäkkiä hänelle iski huono omatunto siitä, että hän oli lyönyt yhtä panttivangeista. Ja vaati, että tämä hakkaisi tätä päähän, jotta tilit olisi tasa. Hän teki itselleen hallaa partaterällä, ei mennä graafiseksi. Päästi lopulta vangit vapaaksi ja käveli takaisin omaan yksikköönsä. 7 vuotta lisättiin hänen tuomionsa. Hän myös teki ylläriprotestin, missä hän hillui alasti itse tekemänsä taideteoksen kanssa. 1999 Wood Hill. Vankilasysteemi rakennuttaa Bronsonille täysin oman yksikön. Siellä oli myös 2 muuta vankia, jotka oli niin vaikeita, että brittien vankilasysteemi ei vaan pärjännyt noiden ihmisten kanssa. Eli heille piti rakennuttaa ihan oma yksikkö. 2 muuta vankia oli Robert Maudsley ja Reginald Wilson. Kiinnostaisi tietää, mitä ne on tehnyt. Ehkä me saadaan heistä joskus myös videota tänne. Naimisiin meno ja uskoon tulo. 2001 vastaeronnut nainen Fatema Saira Rehman, nykyään Ali Ahmed, näki jutun Bronsonista lehdessä. Hän kotoisin Bangladesista ja vasta eronnut, ja hän alkoi tapailla Bronsonia vankilassa. Pari rakastui ja meni naimisiin. Bronson kääntyi muslimiksi. Vaihtoi nimekseen Charles Ali Ahmed. Tosin ei laillisesti, mutta häntä piti kutsua silleen. Tää tarina on niin saamarin outo. No, rakkaustarina kesti vain noin 4 vuotta ja he sitten erosi. Charlie istui monissa ehdonalaisoikeuden käynneissä ja yritti päästä pois ja on yrittänyt. Näyttäisi siltä, että hän ei tule koskaan pääsemään pois, koska hän on käyttäytynyt niin huonosti. Brittien vankilasysteemissä. Elokuussa 2014 Bronson ilmoittaa, että hänen nimensä on tästä lähin Salvador Bronson. Ja se oltiin omistettu Salvador Dalille, koska hän mielisi olevansa yhtään pätevä taiteilija kuin hän. 2017. Salvador menee taas naimisiin. Nainen oli suht kuuluisa näyttelijä Paula Wilson, joka on esiintynyt muun muassa Emmerdaleissa ja tässä Coronation Streetissä, mitkä on tämmöisiä tosi suosittuja brittisarjoja. Ja tämähän tietenkin kiinnosti keltaista lehdistöä. Kesäkuussa 2018 Bronson kuitenkin pyysi avioeroa, koska hän oli nähnyt jotain tabloidikuvia tosta Paulasta, että hän olisi pettänyt häntä tai ollut jonkun toisen miehen kanssa tai jotain. Ja vähän oudosti, tämä Paula löytyi kuolleena kotoaan 29. päivä kesäkuuta 2019. Hän oli iältään 38. Sen mukaan tuossa ei ollut mitään epäilyttävää tuossa kuolemassa. Sen oli aiheuttaneet reseptilääkkeet sekä päihteet. Nykypäivä, missäs meidän suosikki? Jäpä. Miettikää, tämä tarina lähti 50-luvulta ja tämä on jatkunut nykypäivään asti. Tämän ihmisen elämä on ollut sitä, että se on vaan mellastamasta päästyään vankilassa. Kääntynyt muslimiksi, alkanut taiteilijaksi, vaihtanut sen nimeä kuin paitaa ja näin. Ja tämä alkoi pienen pienestä rikoksesta 50-luvulla. Nyt me ollaan tässä. Hän on edelleen vankilassa eikä todennäköisesti tule koskaan pääsemään pois. Häntä on yritetty diagnosoida ja ainakin aggressionhallintaongelma sekä väkivaltainen luonne hänellä todettiin. No shit! Hän ei ole tehnyt enää mitään nimettävää väkivaltaa. Hän on jopa oppinut täyttämään vankilan valituslapun, jos ei ole tyytyväinen johonkin. Tämä oli nyt vähän tämmönen
jotenkin tuntuu, että vaan luettelee, kun ihminen on tehnyt kaikkia sekovoltsia. Mutta mä halusin ottaa tämän, koska mä en ollut koskaan perehtynyt tähän tyyppiin. Tämä oli vähän erilainen, mielenkiintoinen henkilö. Hänestä tosiaan löytyy elokuva. Sen voi varmaan katsoa jostakin, en tiedä. En kattonut sitä itse, näin pätkiä siitä kyllä. Ja vähän niin kuin arvostelua, että onko se realistinen. Tämän ihmisen elämä on ollut vaan sitä, että hän on system. Aiheita saa ehdottaa. Seuraavana tulee varmaan jotain suomalaista, eli ei ole tullut ennen tätä. Sitten tulee muutamia teidän toiveita. Joo. Ja tää oli tosiaan toive. Kiitos sulle, joka ehdotit tätä, koska mä en olisi ehkä muuten tajunnut tätä koskaan ottaa. Tosiaan tää Bronson on Briteille tosi semmonen tunnettu hahmo. He tietää hänet oikein hyvin. Jos tykkäät tällaisista rikosaiheisista videoista, niin tilaa kanava. Mä olen TikTokissa. Siellä mä kerron kaikkia lyhyitä pikkukauhutarinoita ja muuta Instagramissa. Noniin, hei!